Tämänpäiväisessä jaksossa me tutustutaan Röykän vanhaan sairaalaan, joka toimii nykyään nimellä Röykkä Resort. Ja mä olin täällä aikaisemmin tuossa kesällä, mä olin työmatkalla tuossa suht lähellä ja me oltiin pari yötä täällä. Ja siinä aikana mä kuulin aika mielenkiintoisia tarinoita tästä paikasta ohimennen. Ja tänään me syvennytään niihin tarinoihin. Täällä on mahtava historia, hienoja kummitustarinoita. Tänään me perehdytään tähän kaikkeen, tulkaa mukaan. Mulla on täällä Kirsi messis mun tää löytää se jostain. Hän tietää tästä paikasta käytännössä kaiken, joten editään Kirsi ja sen jälkeen tutustutaan tämän vanhan sairaalan tarinaan. Joo, tosiaan on tullut oltu aikaisemmin täällä, mutta ei tullut perehdyttyä niin paljon tai niin syvästi tämän paikan historiaan ja tarinoihin. Mutta sen verran tiesi, että on tosiaan henkiä, jotka elelee täällä. Ja mulla oli tässä vähän outoja sattumuksia tässä aikaisempana, tai eilen. Auto illalla vähän, ne ei ottanut osumaan, mutta siitä kuului vähän outoja ääniä ja oli vähän epäselvää, että pääsimme lähteä tänään, mutta yhdessä aamun korjaukselle. Ja sitten samalla päivällä, tällä päivällä oli toi lakko, eli tavallaan julkisillakaan ei olisi sitten päässyt tänne. Tuli vähän se fiilis, että haluatko ne henget mut tänne. Sen lisäksi vielä yöllä heräsin siihen, kuului 3 tosi napakkaa koputusta. Mä en ole ihan varma, kuului se naapurista vai mun talosta, mutta siitä mä olen varma, että 3 napakkaa koputusta kuului. Tällaisia asioita tapahtui eilen, mutta täällä nyt ollaan. Katsotaan, mitä tää päivä tuo tullessaan. Röykän sairaala, joka tunnettiin alun perin nimellä Nummelan parantola, on 1903 vuonna rakennettu keuhkotautiparantola. Tuberkuloosi jyllätessä Suomessa tässä keuhkotautiparantolassa hoidettiin pääosin tuberkuloosipotilaita. Keuhkotautiparantola lakkautettiin vuonna 1932, kun muutaman kilometrin päähän valmistui nykyaikaisempi ja tilavampi Kiljavan parantola. Helsingin kaupunki lunasti tyhjille jääneet parantolarakennukset ja tiloihin sijoitettiin psykiatrinen sairaala. Laitoksen uudeksi nimiksi tuli Röykän sairaala. Psykiatrisen sairaalan toiminta hiipui pikkuhiljaa ja vuonna 1989 laitos suljettiin kokonaan. Tämän jälkeen se oli suurimmaksi osaksi vain tyhjillään, kunnes Helsingin kaupunki sitten myi sairaala-alueen vuonna 2022 Röykkä Invest Oy:lle. Ja tämän jälkeen alueella toimii nykyään monia eri yrittäjiä. Mä ajattelin, että me tänään lähettäisiin semmoiselle tänne Röykkä Resortin Juugenlinna seikkailulle. Sopii erittäin hyvin. Loistavaa. Viimeksi oli vähän pintaraapasu. Mä kuulin pikkasen tarinoita sulla silloin kierros menossa, niin aika jännältä kuulosti. On. Et mennään nyt niihin onkaloihin, mihin ei yleisesti ottaen pääse. Ja sitten käydään vähän sitä historiaa ja tarinaa, mitä me ollaan kuultu ja nähty ja koettu. Kuulostaa täydelliseltä. Joo. Ei kun menoksi. Mennään. Tosiaan käveli tuolla opiskelijaryhmä meidän ohi ja heidän ilmeet oli jotenkin aika mielenkiintoista, sanotaanko näin. Kuulemma olivat ehkä jopa nähneet jotain. Joten mennään syvemmälle tämän hienon linnan syöväreihin ja katsotaan, mitä me löydetään. Nyt me ollaan tässä ensimmäisessä kerroksessa. Tässä me oltiin yötä, tässä on tää Forenomin hostelli. Tosi sellainen vanhan sairaalan viba säilyi tosi hyvin. Huoneissa lukee esimerkiksi tuossa toimenpidehuone. Tuolla tällainen puhelinkoppi, vanha koppi. Tässä kyllä aisti, että se vanha fiilis on jotenkin hyvin vahvasti läsnä. Tervetuloa nyt tänne makuuhalliin. Tämä on ollut siis äärimmäisen tärkeä hoitomuoto silloin tuberkuloosisairaalan aikaan, kun niitä lääkkeitä ei tosiaan ollut. Niin nämä potilaat tuotiin tähän, oli sitten vähän viileämpää tai lämpimämpää, sen mukaisesti laitettiin vähän pipoa päälle ja ne makuutettiin tässä makuuhallissa. Tämä oli se niiden lääke. Ja nyt näkee noita mäntyä, eli se oli tärkeää silloin tuberkuloosiaikaan, että ilman pitää olla mahdollisimman kuivaa ja hyvä keuhkoille. Ja sen takia mäntyhän kasvaa tämmöisessä kuivalla kangasmaastolla, eli täällä on keuhkosairauksille ihan mahdollisimman hyvä happi. Niin nämä kyseiset lääkärit, jotka täällä on ollut, niin ovat myös kasvattaneet näitä mäntyjä tänne, että me nähdään sitä historiaa vielä edelleen tässä. Ja tosiaan uskottiin, ja ehkä tänäkin päivänä vielä, että männyt erittää semmoisia hyviä ainesosia keuhkoille, niin sitten ne on tässä maannut ja parantunut sen mukaan, kun ovat parantuneet. Että tämä on ollut siis todella tärkeä paikka siihen aikaan. Siis kelatkaa oikeasti just siihen aikaan, kun toi tuberkuloosi ja muutkin sairaalat jylläs, niin ei ollut kunnon lääkkeitä sun muita hoitoja, vaan sä oikeasti olit täällä ulkona
makasit. Todennäköisesti sulla ei ole mitenkään hyvä olo. Sitten sut vaan laitetaan tuohon ulos istumaan ja tavallaan toivotaan, että sä paranet siitä. On sekin kyllä diippikela. On vaikea kuvitella, niin kuin, millainen meininki tässä on oikeasti sit ollut, jos tää on ollut täynnä tää parakki tuberkuloosipotilaita. Onneksi meillä on vähän parempi lääketiede nykyään, mutta mä en kyllä missään nimessä halua unohtaa näitä vanhoja keinoja. Mä oon sitä mieltä, että luonto oikeasti parantaa tosi paljon meitä ihmisiä. Menkää luontoon ihmiset, lyhyesti. Mä rupesin enempää preachaa. Tiedätkö, mihin me lähdetään sitten seuraavaksi? No kerro. Me lähdetään tonne Ullakolle. Täällä on semmoinen kuuluisa kummitus, joka on nimeltään Katariina-kummitus. Ja me ollaan täällä myös kesäisillä pidetty kesäkahvilla, niin me ollaan nimetty se meidän kesäkahvila Katariina-kummituksen kahvilaksi. Se asuu tuolla Ullakolla, mutta se elelee täällä ympäri tiluksia. Ja hänet on monetkin röykkäläiset nähneet edelleen. Ja koska hän on nuori nainen, tällainen ilmeisesti vaaleahiuksinen nuori nainen, koska hän on nuori, niin sen täytyy olla silloin tuberkuloosisairaala, tai näin mä oletan, että se on tuberkuloosisairaalan aikaan jäänyt oleva henki, joka on sitten, tarina kertoo näin, että hän on hypännyt tuolta Ullakon parvekkeelta, missä me tullaan tänään käymään, niin alas. Ja edelleenkin röykkäläiset näkee häntä täällä alueella. Täydenkuun aikaan kuulemma edelleen hyppää tuolta parvekkeelta. Ja lisäksi niin saattaa pieno alkaa täällä yöllä yllättäen soittamaan. Hän ilmeisesti rakastaa musiikkia, koska muitakin tarinoita kuuluu, että hänet on nähty istuvan tuolla. Meillä on tämmöinen ihana ranta, missä on sellainen valkoinen penkki. Niin hänet on nähty istuvan siinä penkillä ja lauleskelevan. Mutta kaikki hauska juttu on se, että meillä on täällä erilaisia tarinoita, mitä voin tässä matkan varrella kertoa, mutta kaikki, jotka ovat sen jollain tavalla kohdanneet, aistinneet, kaikki on sanonut, että ne on hyviä tyyppejä. Eli ne ei ole kriipejä, vaan enemmänkin, että jos niitä kohtaa, niin niille pitää vaan niin kuin sanoa, että hei, kiva kun oot täällä meidän kanssa. Mut mä muistan nyt yhden jutun. Tässä oli se Katariinan piano. Joo, se on siirretty nyt tähän meidän vihreäseen saliin. Ja itse asiassa on nyt vähän niin kuin vaihdettukin. Okei. Mutta toi herättää mulla paljon kysymyksiä, koska muistan sen, että Katariina tykkäsi soittaa pianoa. Kyllä. Näin tarina kertoo. Näin tarina kertoo. Nyt sen piano on koskettu, vaihdettu. Nyt Ullakolle. Nyt lähdetään Ullakolle. Ja nyt tää on se, mitä uskotaan, että Katariina asuu täällä Ullakolla. Ullakolla ollaan. On kyllä ullakkoinen fiilis. Tultiin nyt tänne Ullakolle tällaiseen paikkaan, missä on ilmeisesti ihmiset aikaisemmin aistinut Katariinan läsnäolon. Toi kamera on pikkasen häirinnyt mun aistimiskokemusta. Joten mä otin tuossa hetken easy ja pistin kameran maahan ja tunnustelin fiiliksiä. En mä tiedä mikä se on, ehkä se on tää vanha linna, mikä luo sen kummitustunnelman tai joku muu, mutta kyllä tässä paikassa on jotenkin erikoinen fiilis. Mulla tuli se, silloin kun me oltiin yötä täällä ensimmäisen kerran, niin mä sanoin tuossa Kirsillekin, että on tullut nukuttua kaikenlaisissa paikoissa ja oudoissakin paikoissa, mutta se yö oli kyllä jotenkin erikoinen. Kyllä siinä oli sellainen, vaikea kuvailla sitä fiilistä, mutta se oli jännittynyt fiilis. Rupesin kanssa itse aistimaan, että miten mä tunnen. Mulla on tässä vähän erilainen tunne, huomaan. Onks sulla? Mulla on aika rauhallinen tunne. Joo. Tässä on jotenkin sellainen rauhallinen, nimenomaan se on aika hyvin sanottu. Mun mielestä tässä on sellainen jotenkin ihmeellinen, erikoinen tunne. Niin kuin hyvä fiilis, mutta semmoinen enemmän vähän semmoinen painostava tai vähän hassu. Painostava? Tai siis se on semmoinen niin kuin hyvällä tavalla painostava. Liinakerroksella me ollaan kohdattu siis satoja ihmisiä tässä nyt, kun ollaan niitä vedetty. Niin yksi esimerkiksi sanoi just tässä kohtaa, että tiedätkö, että
hän jollain tavalla keskusteli jonkun hengen kanssa ja se henki ilmoitti hänelle, että tämä kohta on hänen paikkansa, mihin ei sitten rakenneta mitään. Eli se oli viestin näille omistajille, että säästäkää tämä. Ja tästä nyt ei ole ajatusta kyllä, että täällä mitään nyt ainakaan vielä tehtäisiin, mutta tämä oli semmoinen kohta ja hän ilmoitti sen mulle, että kerro, että hän keskusteli tämmöisen keskustelun ja se ei ollut Katariina. Okay. Se oli joku mies ilmeisesti. Eli täällä on useita. Ja mä oon nyt ilmoittanut kyllä omistajallekin tämän. Mutta tässä on jotenkin, ja sitten osa on sanonut, että on tullut semmoinen kylmät väreet on ollut aika useilla ja toisistaan tietämättä ne on sanonut 3 ehkä tällaista, mitä on tullut. Kylmät väreet on ollut ja sitten on sellainen jännä, vähän viileämpi energiaviima, joka menee niin kuin jotenkin kehon lävitse. Sitä mä en ole kokenut. Mutta tämmöisiä on saanut kuulla useammilta ihmisiltä toisistaan tietämättä. Nyt me ollaan sillä kuuluisella Katariina-kummituksen parvekkeella, josta hänet on edelleen nähty täydenkuun aikaan hyppäävän tästä alas. Me ollaan siis, kun ollaan tehty näitä linnakierroksia, niin se on ihan mieletöntä. Me ollaan kohdattu asiakkaita, jotka on asunut täällä alueella ja kertonut sieltä kautta niitä tarinoita. Niin yksi nainen, joka oli linnakierroksen asunut täällä 40-luvulla, niin hän kertoi, että hän on tästä parvekkeelta katsonut, tässä silloin puut oli vielä matalampana tietenkin, niin tästä on nähnyt Helsinkiä. Ja Mitä? Joo. Ja kun venäläiset hyökkäs Helsinkiin, pommitti, niin hän on tästä katsonut sitä. Ja silloinhan suomalaiset teki sen hienon strategian, että ne laittoi sinne Itä-Helsinkiin niitä tulipalloja ja kaikkia kokkoja, että se näyttäisi siltä, että siellä on niin kuin Helsingin keskusta, että pommittakaa tätä. Ja nehän meni siihen. Ja tästä tämä kyseinen nainen on katsonut sitä. Kuulin just, että saavuttiin nyt tälle psykiatriselle puolelle tai psykiatrisen sairaalan osastolle. Ja me ollaan kuultu näin, että tämä ylin-kerros ja toinen kerros, niin nämä on ollut suljettuja osastoja. Okei, käydään kurkkaan. Tässä on nyt vanha huone, missä on potilaita ollut. Mutta se on vielä pistorasiat tai tuollaista. Selvät vuodepaikat. Ihan siisti spotti. Toskin on joku joskus sairaana pessyt itseään. Mä näytän sulle vielä yhden tosi hienon huoneen, missä näkyy tuo Jugendtyyli. Wow! Eikö se hieno? Kenen huone tää on ollut? En mä tiedä. Okei, nyt me lähdetään tonne kellariin päin. Tuolta on sellaista creepy stuffia. Valo kuulemma pois. Ai valo pois! Kulkiessani tämän vanhan sairaalan uumenissa ajatukseni usein kulkeutuivat siihen, että kuinka paljon surua, kärsimystä ja kuolemaa täällä on aikoinaan koettu. Tällä hetkellä olimme matkalla sairaalan siihen osioon, joka oli monelle sen asukkaalle viimeinen määränpää tässä rakennuksessa. Okei, nyt me ollaan täällä. Missä me ollaan? Me ollaan nyt me ollaan ruumishuoneella. Okei. Täällä on siis vielä 4 ruumiin kylmiä. Täällä ehkä kuvastaa se, että jos ajatellaan tuberkuloosisairaalaa, totta kai. Silloin siihen aikaan siis sanotaankin, että ihmisiä kuoli 10 000 ihmistä ainakin vuodessa. Se tunne, mitä täällä on ollut, se on karmea. Semmoinen runoilija kuin Saima Harmaja hoidossa. Ja monet hänet tuntee, hän on hyvin kuuluisa runoista, jotka kertoo elämästä ja kuolemasta. Okay. Ja hän on täällä ollessaan siinä kriipissä sairaalassa, kun hän oli hyvin nuori, kun hän sairastui teininä siihen tuberkuloosiin. Ja hän myös kuoli tosi nuorena, 23-vuotiaana, siihen tuberkuloosiin. Niin hän on niissä runoissa kertonut sitä ahdistavaa pelkoonsa, tietenkin mitä ympärillä on. Ja hän on paljon tehnyt runoja myös täällä. Että jos niitä lukee, niin ne on täällä kirjoitettu. Niistä runoista näkee ja tuntee sen, aistii sen pelottavuuden, että kun ihmisiä kuolee sun ympärillä ja sä et tiedä, että mitä sulle käy. Mutta käydään katsoa noin kylmiöt tässä, mitä tässä nyt on näkyvissä. Ei kyllä tullut oltua missään sairaalan ruumishuoneella aikaisemmin. Tämä on ihan ensi kerta. Okei, ne on tässä vielä siis.
Siinä on. Miksi ne on säilytetty? Siellä ollaan kylmiössä ja sit ajatella vaan. Se on siinä. Sinne me joskus kaikki päädytään. Niin on. Tohon se Mutta ei loppuu. me nyt tänään. Ei tänään. Onneksi. Toivottavasti. Me tiedetään, mihin me nyt sit päädytään. Me löydettiin vielä tääkin. Oho. Tässä on sit roudailtu niitä. Tässähän on roudailtu näillä. Mikäs tää huone sitten on? Onko tässä jotain kirurgista toimenpidettä? Mä en tiedä. Ruumiin avaus. Varmaan. Pesu. Tulee vähän se fiilis, että tässä on niinku pesty. Niin, pesupaikka. Sitten kun tässä on viereinen huone, on kans tällainen, että olisiko tääkin ollut niinku pesupaikka. Niin. Tällainen. Totta. Mitä oot mieltä? Kyllä Mitä tässä vähän täällä tulee, nämä kaakelit aina tuo sen Niin. fiiliksen, että jotain täällä on niinku pesty. Ja jos tää nyt on ruumishuone, niin ei täällä nyt varmaan mitään lakanoita olla pesty. Ei varmaan. Siis Mut tää on joo, iso tila, basement. Tuolla oli sit se kylmiö. sitten lähdetään tonne Lettovilla-taloon. Se on alun perin ollut herra ylilääkärin talo, Axel von Bonsdorff. Sitten myöhemmin, kun on ollut se Röykän sairaala, D-mielisairaala, se on ollut osasto 4. Ja siellä meillä on eri henki. Meidän jokainen yrittäjä on jollain tavalla kohdannut heidät ja siellä kuuluu edelleenkin, just puhuin yhden yrittäjän kanssa siellä yläkerrassa, missä uskomme, että tämä meidän vahtimestari Vihtori on nimetty hänen nimekseen, niin asuu, niin hänestä tulee semmoisia, se kuulostaa siltä, että sulla on semmoinen vanha avaimen renkula, missä on avaimia roikkuu. Semmoinen ääni, kilinä kuuluu sieltä edelleen. Sitten sieltä kuuluu viheltelyä ja askelia. Ja sitten saattanut ovi yhtäkkiä aukeaa, ikkunat aukeaa. Ja näitä tapahtunut todella monta. Ja mä itse olen kohdannut sillä tavalla, ja siellä me koetaan, että se tulee helpommin, kun sä oot yksin. Ja itse tein töitä yksi päivä tuolla meidän elämystoimistossa, Katariina Kummituksen kahvilassa. Ja tietokoneella tein näin, ja tiesin, että mä oon yksin siinä koko Lettovilla-talossa, niin kuului mun vierestä 4 ne askelta. Ei ketään muuta. Ei ketään muuta. Mä äkkiä bongasin. Se oli ihan selkeä, että siinä ei ollut mitään epäilystäkö, ettei ne olisi askeleet. Ja mä äkkiä bongasin ylös ja ei ollut ketään. Ja se oli ihan selkeä. Ja kaikki yrittäjät, kun mä jotenkin jossain palaverissa mä kysyin sitten, että mitä olette mieltä, että onko se Katariina, joka siellä meidän kanssa on, niin kaikki on sitä mieltä, että ei, se on selkeästi mies. Ja kaikille tulee se olo, että se pitää meistä huolta. Ja sen takia olemme nimenneet hänet vahtimestari Vihtoriksi. Kuultiin yhdeltä asiakkaalta, että hän on ollut täällä mielisairaalana aikaan töissä. Ja hän kertoi Anmarille, että tuolla on asunut, tai hän on ollut hoidossa semmoinen tässä niin psykiatrisessa sairaalan osastolla tämmöinen mies, joka on ottanut vahtimestarin roolin täysin itselleen. Ja hän on siellä tietenkin tehnyt sitä tointa, ajatellut, että hän on siellä vahtimestarina. Ja sitten tämä mies kuolee ja harmikseen hänen poikansa myös sairastuu mielellisesti ja hän joutuu sinne samalle osastolle. Ja hän jatkoi isänsä vahtimestarin roolia tässä kyseisessä Lettovilla-talossa. Ja tarina kertoi myös näin, että sinä päivänä, kun tuo Lettovilla mielisairaala-osasto suljettiin, niin tämä mies kuoli. Ja me kuultiin tämä tarina paljon myöhemmin, kun me oltiin kerrottu jo näitä tarinoita pitkään. Herra vahtimestari, tullaan sisään. Tässä oli muuten se paikka, kun mä istuskelin ja tässä kohtaa kuului ne 1, 2, 3, 4. Myös katsoa se vahtimestari Vihtorin
kotipaikka. Me luullaan, että se asuu siellä. Okei, mennään todellakin. Mennään. Titan ihana putiikki. On vahtimestari Vihtorin vieressä. Okei. Ja kerran esimerkiksi tämä ovi vaan aukesi. Se vaan aukesi. Se vaan aukesi. Ja onko se nyt mennyt kiinni? Se on laitettu. Onko se laitettu kiinni? Se ei ikinä ollut kiinni. Ei päästä sinne enää. Vahtimestari sanoi, että nyt lopputaan ravaa. Ei ole totta. Täisenä kerta me ei päästä sinne. Oikeesti? Oikeesti, me ei päästä sinne enää. Se ei ikinä ollut kiinni. Se on nyt siinä. Se on nyt siinä sitten. Mutta siis tää on täysin semmoinen ullakkotila niinku tuolla ylhäälläkin. Täällä ei ole mitään muuta. Ja niinku hän, joka tässä on, Titta, niin luuli, että täällä tuli uusi yrittäjä, kun tässä meni. Mutta selvisikin, että se onkin vahtimestari Vihtorin koti. Mutta niin myös Titta sanoi, että vaikka hän on tässä Vihtorin kanssa naapureina, niin ei ole mitään, että ei pelata ollenkaan. Hyvä naapurisuhde. Hyvä naapurisuhde. Sattumalta kesken kuvausten Kirsin työkaveri sattui astelemaan rakennuksen sisään ja hän kertoi myös omat kokemuksensa vahtimestari Vihtorista. Niitähän kuuluu niitä ääniä koko ajan. Haluatko ottaa hänet? Jos sä haluat. Okei, me nyt sattumoisin saatiin tänne uusi esiintyjä, jolla on myös kokemuksia tästä Hän on Tiina. vahtimestarista. Siis, kyllä. Joo. Hän on Tiina ja meidän kirjanpitäjä. Joo. Ja ensimmäinen juttu, kun sä kysyit, että onko täällä tapahtunut mitä sulla. Juu, silloin alkuaikoina sitä kuuluu jatkuvasti. Joo. Niin. Joo. Ja se oli sellaista, että yleensä kuulu ääni, että ovi käy, tai kuulu askelia, tai niin kuin avainten kilinää. Ja sitten me tultiin tuolta huoneesta katsoa, että kuka tänne tuli, kun silloin pyöri paljon porukkaa ja ei ketään näy missään. Sitten menee 10-15 minuuttia ja sitten joku tulee. Ja mulle kävi muuten ihan samoin varmaan, kun mä olin yksin. Silloin puhuttiin, Joo. että se jotenkin ilmoittaa, että hei, kun sä oot yksin, niin se ilmoittaa, että kohta tulee joku Joo. muu. Ja niin Sen kävi takia me mullekin. puhuttiinkin, että se ei ole Katariina, koska että se on joku vahtimestari tai sitten tulee jotenkin semmoinen mies Niin. fiilis siitä, mitä Hei. täällä tapahtui silloin. Ihanaa, että sä tulit nyt vahvistaa tätä mun tarinaa, mitä mä oon tuossa Hyvä, puhunut. Koska... spontaani. Joo, ja siis mun kollega on kuullut niitä ihan samoja ääniä. Ja sit se jotenkin, en mä tiedä, se varmaan on tottunut meihin, koska ei niitä enää kuulu niinku oikeastaan ollenkaan. Niin, no Titta sanoi, että vähän aikaa sitten oli Joo. askelia, mutta hirveän paljon hiljentynyt. Ei ole niinku sellaista. Ei, koska se oli ihan säännöllistä, että se aina niinku kuului niitä samoja ääniä. Että jos joku oli tulossa, Joo. niin se ilmoitti. Mutta ei ollut mitenkään niinku ahdistava tai semmoinen, että olisi niinku tullut mitenkään semmoinen olo, että kuka täällä pyörii, vaan se oli vaan, että jaha, taas joku kollistelee. Niin, ja just sitä mä olin just puhumassa. Mä en Joo. ole koskaan sanonut, me ei ikinä puhuttu nyt tällainen näin livenä siitä, että miltä susta tuntui just tää fiilis. Että nimenomaan kun sanoit, että se ei ole sulle ahdistavaa, niin mikä sun tunne on ollut? No siis mulle tuli semmoinen, että siis se oli joku, joka halusi ilmoittaa, että kohta nyt tulee joku. Niin, semmoinen niinku nimenomaan, just tää. Mutta ei mitään sellaista, niinku, että menkää pois täältä Joo. tai miksi te häiritsette mua täällä tai jotain sellaista, vaan siis oikein semmoinen niinku, ihan tavallinen fiilis. Nimenomaan, että mun sä vahvistat tämän sanomaan, että tämä on ihan tosi positiivinen tämä, että se pitää meistä siis huolta en ehkä. mä Niinku. sanoisi, että se on kummitus, koska ei Niin. se tunnu pelottavalta. No just se. Niin, se on kuin Niin. henki. Joo. Ihanaa Tiina, että sä tulit vahvistamaan mun tarinaa. Yes. Tähän on hyvä lopettaa. Ollaan Joo. kierroksen melkein päässä jo. Niin ollaan. Kyllä. Hei, Kiitos paljon. Kiitos. Vedit mulle tän. tervetuloa Pääsin uudestaan. tutustumaan. Mä tuun todellakin. Tämä oli toinen kerta, kyllä kolmas kerta ehkä sit toden sanoo, kun mäkin sain jonkun kokemuksen. Niin tuut jotenkin silleen, että jätetään sut yksin tänne tai Niin. Yksintä olisi kyllä ihan erilainen. Varsinkin niin. Ja sitten sä olisit uusi henkilö yksin tässä talossa, niin se Niin. voi olla, että voisit kuulla. niin, se tulee jotain. vahtimestari kattoo, Niin, kuka täällä nyt kuka on. täällä Nimenomaan. pyörii. Nimenomaan. Okei. Meidät se tuntee jo. Joo. Okei. Kommentoikaa alle, jos haluatte nähdä tuon part 2, kun mä oon yksin täällä yötä. Kyllä mielenkiintoista settiä. Mua kiinnostaa tosi paljon tällaiset asiat ja tollaiset ihmisten kokemukset ja kohtaamiset. Ja se on jokaisen oma asia uskoakseni tällaisiin tarinoihin tai muiden ihmisten kokemuksiin. Mä uskon, että on jotain, miksi sitä kutsutaan yliluonnollista tai jotain tässä maailmassa. On niin paljon asioita, mitä me ihmiset ei tiedetä. Niin
Ja senkin takia on pakko olla jotain tuollaista henkimaailman meininkiä olemassa mun mielestä. Mutta sä saat uskoa mitä sä haluat. Iso kiitos, että olit mukana täällä meidän seikkailussa ja pistä kanava tilaukseen ja videolle tykkäys, jos pidit tästä sisällöstä ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro! Seuraavassa jaksossa olisi vuorossa melkoinen seikkailu, kun matkaamme Norsulurannikolle. Norsuluranniko tunnetaan musiikista, tanssista ja juhlimisesta ja kaiken lisäksi maassa oli menossa jalkapallon Afrikan mestaruuskisat, joten meininki oli taattua. Seuraava jakso julkaistaan ensi lauantaina. Tilaa kanava ja pysy mukana meiningissä.